Tuun kivi kovalta pohjalta, ei kultaa lusikassa, vaan mun flow hakkaa kuin rauta ruostuu vastaan. Joo. Syntyy nyt myrskyn, ei mikään silkkitie. Sade rumta tahti kun mun biitti vie. Ei tarvii. Ei tarvi blingi kun sana paina enemmän. Mun riimi on raskas, kantaa katujen elämää. Joka se on isku, joka rivi on runko. Mun kynä tekee täyttä, ei tarvi sunkaan luppoa. Joka kaikki betonissä sankarivarjossa ei kuulu lehdistöstä. Mun tarina on tosi, ei mitään satu. Mä elän niinku räppää suoraan ja katu. Sun piti kuiskaa, mutta mä vaan aina ruiskaa. Kävin päivän aamulla suihkussa. Sit mä kävin suihkussa. Lennän lentokoneella, mut siihen ei varaa monella. Okse, 4-8 tuntia non-stop fresh. Alarkki for him. Punanaton, Sanna vuori se.